Moi! Nyt on maaliskuun 4. päivä ja ulkona sataa räntää, semmoisia oikein jalkarättejä, mutta ennusteen mukaan ylihuomenna on 12 astetta lämmintä täällä Nurmijärvellä. Ja mä ajattelin vaihtaa piikkirenkaat nyt kesärenkaisiin. Ei muuta kuin hommiin marssi. Nämä pyörät nyt vaihtuu kesärenkaisiin. Tällainen tulee nyt alle. Joo, tässä irrotellaan ensin täältä lukitusta. Sitten irrotellaan tämä akseli täältä. Sitten irrotellaan näitä jarrusatuloita. Otetaan se irti ja laitetaan vähän roikkumaan tonne, että ei ole letkun varassa sitten pelkästään. Ja nythän se lähtee ihan vetämällä rengas pois. Kuinka päin pyörii ja näin päin pannaan nuoli, jos ottaa eteenpäin, niin silloin menee oikein päin. Sitten vielä kokeillaan, että se rengas pyörii siinä. Sitten pitää takarintaa panna sinne samanlainen. Kerro. Röysätään räisellä. Siellä sitten tulee sieltä. No niin, nyt homma on tehty ja siinä ei kovin kauan mennyt. Vaihdettiin renkaat alle ja jos tässä vielä lumikelit tulee, niin eihän siinä kauan mene, kun laitetaan takaisin. Mutta kyllähän tämä kevät alkaa tässä voittamaan, että ei muuta kuin turvallisia kilometrejä ja kevään odotusta. Moi! Well, it's riding down the highway on a horse that's made of steel. There's thunder in his tailpipe and the lightning on his wheel. If he has to ride all day, it's really no big deal. He's a preacher of the gospel, but it's riding on two wheels. And the demons stare at him with eyes that swell with rage and hate. If they could destroy this man, they would not hesitate. They're powerless to harm him, obey the Lord they must.